No niin, ja tervepä terve. Arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla ja tänään jatketaan Witcher 3:n Blood and Wine expansionia eteenpäin. Ja illuusion luomiseksi olen samassa paikassa kuin viimeksi, vaikka olen pelannut jokin verrankin itekseni tätä peliä eteenpäin, kuten näkyy, siinä on itse asiassa väärä tehtävä. No niin. Siinä meni se illuusio. Otetaanpa meidän päiväni tehtävä sieltä käsittelyyn. Joo. Ei tosiaan, mikäkään mun leveli itseasiassa oli, kun mä viimeksi lopetin. Olisiko se ollut periaatteessa... Eikö se 39? Onko se 41? Niin muutama leveli ollaan saatu tosiaan lisää. Ja joo. Niin. En ole hirveästi miettinyt itse asiassa, miten mä tätä pelailla nyt rakennan eteenpäin tosiaan, koska selvisi, että tää nyt ei vissiin oo ihan niin pitkä tää pääjuoni, mitä mä alun perin luulin. Ja tosiaan vähän mietiskelin sitä, missä saa ne mutagenit kehiin. Mikäköhän tehtävä se nyt oli? Täältä on kertynyt niin paljon tehtäviä, että mikä hemmeti tää on? Jääköhän tehty? Se on varmaan kun aika alhaisen. Se on varmaan... Ei, se toi. Se on Kventti. Olisiko se tää? Joo, se on tää tehtävä. Niin mä mietin, että pitäisiköhän tää nyt itse asiassa tehdä ensimmäisenä. Ja mä itse asiassa veikkaan, että me tehdään tää. Koska tää tietyllä tavalla vähän liittyy siinä mielessä tähän. Koska nää uudet mutagen-hommat nyt on kumminkin aika niinku... No. Mun mielestä vähän niinku kuuluu ns tähän pääjuoneen, tietyllä tavalla. Ja se kuitenkin tuli Trissiltä se tehtävä ja näin päin pois, niin joo, me voitais varmaan tehdä kyllä tää tehtävä tänään itse asiassa ensimmäisenä. Mä en itse asiassa tiedä kuinka pitkä tää tulee olemaan, joten keritääks me tekee mitään muuta, mutta... Mutta anyway! Ruvetaan tekee tätä. Tää on tosiaan 35 leveli, meillä on 43, eli tää toivottavasti tulee... Tai jos tässä taistelua kaikki eri mukaan on, niin olemaan aika ylijuoksua, mutta sellaista se on. Voisin käyttää enemmän upscalingia, siitä mulle tuli itseasiassa, kun mä tätä kerran ainakin striimannu näitä sivutehtävä tekemistä. Mut mä jotenkin... Mä nyt oon päättänyt, että mä nyt vedän vaan tän pelikerran ihan ilman enemmän upscalingia läpi vaan tämän lisärinkin, kun en sitä emopelinkään aikana. No, silloin sitä vaihtoehtoja ei ollut edes vielä käytettävissä, mutta... Tehän nyt näin, että tehän tää tehtävä, missä se itse asiassa muuten on, se ettei hirveän kaukana itse asiassa oo. Se on tuolla, joo. Niin, siis on ton, joo, minkä läpi me itse asiassa tultiin tän, joo. Mä täs itse asiassa mennä roadse. Mä ajattelin, että oltais menty juoste, mutta kuitenkin pikkasen nopeammin pääsee, no jos pääsee, kun mä pääsee tän roadsin luo. Come on, Roach! Come on, Roach! Niin, mennään. Hippulat vinkuen Routsin kyydillä. Minne mennä? Ei me nyt tänne mennä. Hei, pakkia. Mut joo, tosiaan itekseni on nyt jonkun verran pelannut. Mä itse asiassa koittanut vähän rajoittaa, olisin mielelläni enemmänkin pelannut. Mä en halua tosiaan, että noin levelit nousee ihan superkorkeiksi. Koska tosiaan sit kun pääjuonitehtäviä tehdään, niin niissä on kumminkin sitä alemmat levelit. Jos mä tein hirveästi lisäsisältöä ensin muuhun verrattuna. Niin se ei sit taas tietyllä tavalla pelailun gameplayn kannalta ehkä hirveen mielenkiintoista, jos mä nyt ihan ylijuoksen kaikki vastustajat kumoon. Niin mä nyt koittanut pikkasen rajoittaa sitä pelaamista, etten en niin paljon itekseni pelaa. Okei, siis onks tää niinku joku hautausmaa? Hautausmaalta hautausmaalle! Okei, onks tää hautausmaa? Kai tää jonkunlainen hautausmaa on. Moreo... No niin, olis varmaan katsinut niinku... Lukee toi. Mitä pitää tehdä? Moreau's Grave. Okei. Okay. Siinä on muuten rot... Ei kun noin drownereita, ei ne oo rotfiinte. Tuutteks tän? Sovitaan, että ette tuu tänne. Täällä onks täällä joku kaivellu jo? Jokuhan täällä on kaivellu. Thomas Moreau, professor. Sitten jotain tekstiä. Inscriptions in elder speech. Salvation lies not in Dolnevde, but in our hearts. Glory be to Eldarin. Ja se olisi niinku ihan kiva, jos tääkin kävis vaan niinku
Kuopion hautausmaalle. Sitä olisi tosi niinku traunereita. Saattais käydä sille, että ne hyökkäis sieltä, kun käyt mummo hautaa vilkaisemassa, niin tota. Saattais olla silleen, että ne hyökkäis sieltä ja tappaa sut, mutta hei, that's life. Damn, professor's journal's long gone. Guess somebody else found out about it too. Should look around, see if I can find something else. Yeah, up. Grave robber's trail. Narrow and shallow. Somebody small, light. Woman maybe? Wonder where they lead. That's sexist. Se voi olla myös lihava nainen. Eiku siis, kevyt mies. Siihen loppuu ilmeisestikin. Damn it, trail breaks off. Wonder if the grave robber learned more than I did. Yeah. Sitä nyt ei ollu hyötyä. Tutkitaanko me tota luuran kokoa? Professor certainly can't do much to help me with my search. Won't learn anything else here. Map Tris and me'll have to do. Also, Epitaph mentioned both Elrin and Dolnevde, Valley of the Nine. Noi nimet ei sano niinku yhtään mitään. Mutta tota, joo. Se varmaan löytyy inventorista, vaan löytyykö se nyt sieltä Books-osuudesta? Se itse asiassa varmaan löytyy Books-osuudesta. Mä oletan, että mä oon sen kattonut. Mut millä helvetillä mä sit niinkun... Niitä on Questbooksit erikseen, joo. Niin, milläkään helvetillä mä sit niinkun löydän sen täältä? Mitä helvetillä? Miten mä niinkun... Ei siis, onko ne nyt niinku edelleen inventori? Miten se nyt meni se Booksin inventorisysteemi? Mä kerkesin unohtaa. Totaanpas nyt. Onko se tämä? Sanoiko se jotain lisää? Sanot. Site marked on the maps all wet now. Some retour flows through there. Must be where the Valley of the Nine once lay. Need to explore the location. Rip XP. 2 XP tästä tehtävästä, kun on niin ylilevel. Joo. Täytyy itse sanoa yhdestä sivutehtävästä, minkä tein, jossa oli tollain kartta. Se nyt oli paljon selkeämpi kartta. Niin mua harmitti siinä tehtävässä se, että... Et siinä piti periaatteessa vähän niinku ns suunnistaa sen kartan kautta, mutta kun sä vilkasit sitä kerran, niin tuli suoraan niinku tällaiset markkerit. Tosta mä nyt en saanut hevon helvettiäkään selvää. Mut mua siinä tehtävässä pikkasen rupes harmittaa, että vaikka tää Witcher on hieno peli ja tää... Tietyllä tavalla voit ajatella, että en tiedä, voiko tätä edes sanoa, että tämä on HC-pelaajille, mutta siis kumminkin vähän silleen niin kuin ehkä ei niin kasuaali tietyllä tavalla, tietyllä tosin. No joo, en mä itse asiassa tiedä, pitääkö sekään paikkaansa. Mä haluan ehkä vähän ajatella silleen, niin tota, se kumminkin vähän jotenkin, se ei olisi ollut iso vaiva se, että sä katot siitä kartasta pikkasen niin kuin suuntaa, mihin sun pitää mennä. Mutta kun niin kuin heti, kun sä olet vaan vilkaissut sitä karttaa, niin ilmeisesti noin markkerit tonne tota minimappiin. Tietysti periaatteessa voit ajatella sillä, että sä pystyt pelaamaan tätä peliä. Sä pystyt asetuksista ottamaan ton minimappin vaikka tosta hevon helvettiin. Niin tota... Se tavallaan tuo sen... Tuo sitä enemmän tutkimisfiilistä tai sellaista enemmän heittomerkeissä HC-pelaamista. Että tietyllä tavalla se nyt on ehkä vähän huono valituksen aihe, koska mä pystyn siihen itse vaikuttamaan, mutta... Mut. Ja se on ehdottomasti hyvä, että se niinku on mahdollisuutena, koska tiedän monia pelaajia, jotka varmasti haluaa just sellaisen kokemuksen ja haluaa sen mahdollisuuden itse tutkia, ei halua mitään minimappeja tai muita markkereita. Minkä mä ymmärrän. Mä en ite ehkä ihan niin heittomerkissä HC-pelaaja yleensä oo, mutta tota, siinä kohtaa mä olisin ehkä halunnut, että se olisi niin mennyt. Tietysti jos et ehkä nyt ollut vähän hassua, koska kaikissa muissakin tulee tämän pelin parissa aina se markkeri ohjaamaan, mutta... Siinä jotenkin tuli sellainen fiilis, ei mulla nyt tosiaan yleensä välttämättä tullut. Vaikka me taas tänne niinku samaan... Mentiin sinne hautausmaan, sitten me tullaan taas tänne samalle hautausmaan. Mistä lähettiin, siinä on tuo kivi, mistä aloitettiin. Troutsi kyllä, tää rupeaa vähän sellaista maastoa, että susta ei kyllä yhtään mitään hyöty. Jopa sympaattinen silta. Joo. Se oli jossain järven rannalla. Joo. Flooded Ruins, eli mennäänkö me sukeltelemaan?
kuulostaa ihan jännältä. Jaa. Karhu, mitä helvettiä? Mä rupesin silleen kattelemaan maisemia. Ja ajattelin, aah, siinä on paatsi. Sitten mä kattelin, mikä helvetin karvakasa tuossa menee. Karhuhan se siinä. Jaa. Okei, okei. Eli jossain tuolla, onko siellä draunereita ilmeisesti? Joo. En sit liian helpoksi pitänytkään mennä. Sanotaanko me... Mä haluaisin savein ennen kuin mä menen kuolemaan tuolta pohjalta. Come on game. Eikö okei, okay, game saved. Okei. Joo. Ja mulla tosiaan, mä voin myöntää tässä, mä muistan myönsiksi mä sen Hearts of Stone pelannut parissa, mutta mulla kesti tosi pitkään tajuta, että veden alla pystyy käyttämään tota crossbowta. Ja siis mä olin noiden draunereiden ihan armoilla, mä yritin väistellä niitä siellä ja päästä karkuun. Kyllä mä itse asiassa yllättävän hyvin sain tehtyä niitä asioita, mitä piti veden alla tehdä. Mutta totakin se pikkasen helpottaa, että sä niinku tapatkin niitä sieltä. Eli tuleeko C-stä? 40 leveliä draunereita. Asunko mä tästä? Miten mä itse asiassa... Ootappa nyt, onko mulla equipped? On. Miten mä sain sen niinku... Mä muistan, että se olisi ollut toi middle mouse buttoni, mutta se ei kyllä niinku tehnyt yhtään mitään. Mitä kun mä jotenkin equippas? Jaa, no okei, nyt se... Siis saatu. Anteeksi, että tee hirveesti tämä. Come on. Ja se kans itse asiassa tähän crossbowhin liittyen. Tää on ollut mulla sellainen niinku... Koska sitä ei mun mielestä missään neuvottu. Onks tää lisää? Mä taisin itseasiassa nousta pintaa välillä. Niin tota tää niinku maassa sitten ollessa tää crossbowlla tähtääminen. Niin tota periaatteessa sun ei tarvi vaan pitkään lue, että sun pitää niinku ite tähdätä sitä, mutta sä vaan niinku klikkaat sitä, niin se tähtää tai niinku ampuu automaattisesti siihen kohteeseen. Se oli kans sellainen kuin toinen juttu, mikä piti. Tai opin vasta joku niinku 60 tunnin jälkeen skelliessä. Että tota, kaiken näköistä. On kyllä tän pelin parissa saanut kokea, okei. Toivottavasti löydetään silleen nopeasti takas pintaan. Tähän vaikka ei mitään, okei, siinä on vettä. Eli periaatteessa voidaan kohtuun rauhassa tutkia nää mestat. No joo, itseasiassa käytäpä nyt pinnassa ihan varmuuden vuoksi. Noin. Eli siellä oli jotain punaista muistaakseni, kun... Olin ainakin olevina. Käännyppä nyt. Tää vedessä liikkuminen ei ole kyllä mun vahvuus. Voin sen sanoa suoraan. Mutta luutetaan täällä kaikki muut, koska tää näyttää olevan itse asiassa ihan hyvä. Hei, nyt oikeesti. Käännyppä Geralti. Niin tää näyttää olevan itse asiassa ihan hyvää kamaa. Ja rahaa. Ja jotain rehuja. Saadaanko me samalla? Come on. Keritään. Siitä Space All. Käänny... Locked! Miten niin locked? Ei mulla mitään avainta. Vai onko? Enkä mä oon myynyt sitä. Koska sit nyt mä tein sen, mitä mulle sanottiin. Että tota... Että voit ihan hyvillä mielin myydä. Myydä kaikki quest-itemit sieltä inventorista, että peli ei anna sun myydä niitä. Mä myin suurimman osan. Eikös me muuten saatu avain siinä Trissin kirjeestä? Tai sen kirjan mukaan. Eihän tää nyt voi olla mahdollista. Toisaalta! Et mieti, että toi keltainen alue tossa, mikä nyt on, niin se nyt ei hirveen vahvasti kyllä... Mitäkö mä itseasiassa mennä tänne ylös? Eiku tää nimenomaan, joo. Ja te ootte täällä taas. Nice. Niin, toi markkeri tai tää keltainen alue nyt ei itseasiassa osoita kyllä edes tänne päin. Eli olisiko se sittenkin tänne suuntaan? Toi nyt on joku extra juttu. Come on, please. Ole oikea paikka. Okei, tää on oikea paikka. No, hyvä. Vähän jo säikin. Mä oikein rupes kiinnostaa, että mikä hemmetin arkku siellä nyt on. Se oli kumminkin niinku... punaisella. Mutta! Grave robber must have found something in Moreau's tomb to activate the entry portal. Wonder what surprises this place has in store. Mulla on vähän sellainen fiilis, että se
Grave Robberi on kyllä joku tuttu hahmo. Sen on pakko olla joku. Se ei voi olla vaan joku random niinku Grave Robberi. Sen on pakko olla joku tuttu hahmo. Joten tota, nyt rupes vähän kyllä kiinnostaa. Koska ei se mitään tällaisia niinku portaaleja rupee tää niinku osaa aktivoida. Ja sen olisi pitänyt osata periaatteessa sitä Elder Speechia ja sun muuta. Eli ei se joku ihan niinku randomi voi olla. Tää on aika pimeetä. Siellä on joku. Näinkö muka väärin? Eikö se joku liikkunut? No näin vissiin väärin sitten. Rupee tekee mielikuvitustepposet. Implanted spikes. Six senses of humor someone's got. Okei. Teettekö te paljon lämää? Joo. Ei nyt mä... Okei, itse asiassa te teette aika helvetisti lämän. Ei nyt pitäis muuten juosta. Oi saatana. En tiedä osuko noin viimeiset, mutta ei se mitään, selvittiin hengissä. Ainakin tähän asti. Siellä täytyy olla jotain, koska miksi siellä muuten olisi piikki? Okei, let's do this. Sitten mennään. No niin, mä arvasin, että on pakko olla jotain. Ajaa, enpä nyt kovin... Kovin kummat itemit ollu. Keritäänkö helposti? Jaa. Kaiken näköistä. Kunnon suojatoimet. Vanhat kunnon niinku piikki. Ansapiikit. Siinä kyllä niinku klassikko. Jaa. Onko niinku ihan niinku siist... Wow. What the fuck? What the fuck are you? Mitä te ootte? Ottaks te siis ottaks niinku oikeita? Is this real life? Jotain panttereet, mitä te ootte? Jotain. Joo, ei ne vissiin niinku ihan oikeita. Real deal ollu. Vai oliko? En minä tiedä. Itserin maailmassa kaikki on mahdollista. Mistä mä itseasiassa niinku tulin, mun lähti niinku... Tuota mä kai tulin. En mä tiedä, mutta tänne mun pitää mennä. Joo, sieltä mä tulin. Mä rupesin ihailemaan tätä... Tunnelmaa tällainen niinku oikein hämynen luolosta ja sitten nää soitut palasee mukavasti. Mut joo, mennään eteenpäin. Mut tosiaan 35 level tehtävä, että ei nyt välttämättä pitäisi ihan hirveen suuria vaikeuksia olla. Tietysti meikäläinen kun on puikoissa, niin sitä koska... Mitä? Pitääkö mun täältä jostain mennä? Pitääkö mennä tosta alas? Mä menen tänne. Jaa. Siinä on jotain. Äläpä juokse. Blood soaked. Grave robber was wounded while attempting the climb. Needed to bandage up. Managed to avoid the panthers at least. Oli ne panterit, the panthers. Joo. Vähän kyllä oikeesti nyt niinku kiinnostaa, että kuka on tää Grave Robber. Ei mua niin tavallaan, no. Me ei tietää, mitä me saadaan, eli ne Mutagent-hommat tästä tehtävästä palkinnoksi. Niin tota, se nyt ei silleen kiinnosta, vaan kuka on tämä Grave Robberi? Kiinnostaa kyllä. Crossbow. Minkä takia mä haluaisin ihan perus crossbow? Itseasiassa viittaa vähän siihen, että tarvitaan crossbow, tai tää on jotain lentäviä toivottavasti ehkä tulee. Koska peli nyt tarjoaa tosta mahdollisuuden, että jos sulla sattuisi olemaan hävinny crossbow, niin... Mut siis joo, täältä täytyy saada, mä en muista saanko mä sitten viime kerran, mutta tää tuntuu, että tässä niinku expansionissa hajoaa niinku tosi paljon nopeammin nämä aseet. Saattaa olla meikäläisen kuvitelma, mutta sellainen fiilis mulla tuntuu, että koko ajan tarvii olla korjaamassa. Joo. Niin kauan kuin on korjaustyökaluja, niin ei haittaa. Tää herää tästä henkiä ihan selkeästi. Ugly bastard. Oh, ajaa, arvasin. Tarviikaa mun käyttäis. Aha, mulla oli hiikini näkee. Mitä vastaan mä antaa käyttää? Okei, kun sä vähän damagea teet. Joo, itseasiassa teet aika hyvää elämää. 35 leveliseksi. Ehkä tätä ei ihan vitsillä voi vetää kumminkaan. Joo. Tietyllä tavalla tekis mieli kyllä vähän tutkia.
tutkia paikkaa, koska tää nyt vähän vaikuttaa sellaiselta, että tänne eivät tule, pääse uudestaan. Ei tää nyt varmaan, kuten mä niin kuin aikaisemmiksi sanoin, niin ei tästä kumminkaan sellaista ihan superihmeellistä luuttia saa. Saa koskaan, mikä tietysti vähän on ehkä huono puoli siinä mielessä, että se tosiaan ei hirveästi kannusta sitten tutkimiseen. Course locked. Need to find something to open it. Jaa. Mä nyt kattelin, että tää nyt on selkeä tolla, että tossa pitää niinku liukua. Not bad. Wouldn't mind having something like that myself. Liukua tonne alas, mutta ei me Geralt ei vissiin osaa. Aha! Täällä on vaikka mitä arvokasta. Nää pitäis kyllä päästä myymään. Find a way to open doors. Okei, eli siis me avataan ne. Kyh, ilmeisesti. No, siis onko tää niinku perinteinen paina? Miten mä... Pitääkö mun... What? Joo, tää on näitä enemmänkin, mutta niinku, miten mä... Enhän mä niinku yle... What? Okei. Pitääkö mun noin jollain... Niin, olisiko se siellä crossbowlla nyt? Ei tosiaan, että on tää mahdollisuus niinku tähdätä tälleen, eli mä oon niinku... Pitkään mä yritin kaikkia lentäviä vihuja sun muita niinku tolla tyylillä, vaikka se, sitä ei tarvi kuin niinku näpäyttää tolla, niin se automaattisesti ampuu niitä vihollisia. Okei, se oli crossbow, no niin. Sanotaanko, että jos ei ole, en olisi huomannut tai siis sattunut näkemään sitä luuttausmahdollisuutta crossbowlle, niin en olisi välttämättä tajunnut ihan näin nopeasti. Koska crossbowta itse tosiaan ei ole ihan hirveästi tullut käytettyä suoraan sanottu. Onko tää vielä jossain joku? Siinä oli kaksi. Mutta avautuksen nyt, käydään katsoa. Ei se vieläkään kyllä avautunut. Mitä helvettiä? Onko tuolla alhaalla joku, mihin pitää kans ampua? En kyllä ainakaan näe! Okei. Sitten tulikin niin sanotusti tenkkapoova. Pääsenkö mä tuota köyttä? Not bad. Wouldn't mind having something like that myself. Enkä mä et pääse tosta. Otetaanpa vähän valoa kansalle. Eikä täällä nyt enää oo. Mä itseasiassa kyllä näitä lootteja. Armor die! Joo, tästä mä oon itseasiassa kuullut, että tässä pystyy tosiaan armoreita värjäämään, joka on ihan siisti juttu. No onhan... Mistä mä itseasiassa... Okei. Otetaanpa nyt ihan rauhassa. Enkä mä tullut täältä. Enkä mä huomannut vaan näitä. Siis tulin mä täältä joo. Eli mä en vaan niinku huomannut. Okei. Eli pitääkö mun onks tää joku kiipeilijuttu? Otapa examin. Whoever was here must have scaled that wall, evaded the panthers. Jaa. Eli mä en ilmeisesti pääse noita kiipeilemään. Mut me nähdään periaatteessa sen reitti, mitä se on menny, eikö? Ei, okei, siis se oli vaan ilmeisesti niinku... Nimenomaan sitä varten, että me niinku nähtiin, että periaatteessa miten se... Se selvitti sen, eli se on joku ilmeisesti kohtuullisen ketterä. Ja eikö se ollut tosiaan nainen? Pakko ruveta miettimään, että se on sale joku Siri tää. Koska mä oon sen verran ikävä kyllä spoilaantunut tästä expansionista, koska Witcher-aiheisia videoita on tullut katsottua, niin YouTube tietysti niitä ehdottelee. Ja sieltä on sitten tullut Blood and Wine expansioniin liittyviä videoita, jossa on niinku otsikossa ja thumbnailissa suoraan sellaisia semispoilereita tullut, ja Siri ilmeisesti on jossain vaiheessa tätä lisäriä, mä en tiedä, onko se pääjuonen parissa, onko se tässä tehtävässä vai missä, mutta mä tiedän, että se jossain vaiheessa tätä lisäriä on, niin se oli vähän sellainen aika tietyllä tavalla, vaikka et mikään iso, siin! No niin. Mä kyllä kans yks, eikö sekään niinku riittänyt? Siellä on kans, okei. Did it. No niin. Taas pitää vähän meikäläinen vaan rupes kattelee tonne alas. Joo. Silmät auki. Niitä mä en pidä niinku huomattiin siellä. Interesting as places go. Seems someone put a lot of thought into its design. Should look around. Niin kuten nähtiin siellä järven rannalla tai joen rannalla, kumpi se olikaan silloin siinä. Päivän. Aha! Gargoyle. Okei. Oho! Jääpä heittelee jotain. Oi saatana.
Joo, karkoilija vastaan ei oo ihan hirveesti tullut taisteltua, mä sitten muista ihan tarkkaan. Te teette jotain ainakin hyppyä. Aha! Hyppyhyökkäyks. Jumalauta, mä otan muuten lämää. Tää tekee yllättävän hyvää lämää kyllä niinku 35 levetiksi. Ehkä ihan hyvä, että mä tulin tekemään tän niinku 35 levelisenä, koska selkeesti niinku ihan tarpeeksi. Okei. Olisiko tää perus joku puzzle kautta? Niin, olisiko tää sellainen puzzle perus, että jos sä kuset sen, niin sitten noi tulee tuolla. Vai olisiko tää se, että jos mä luuttaan? Mä en luuttaa tuolla. Mulla on vähän sellainen mielikuva, että jos mä luuttaan, niin noi hyökkää. Katsotaan. Mä eka koitan välttää. Gargoyle paw. Niin joo, se mikä me saatiin. Eli jos me laitaan tää. Great. Portals. This just keeps getting better. Joo. Mun tekis mieli testata, että mitä käy, jos mä... Onko oikeesti? Saat pistää kommenttia, jos ootte pelannut ja ootte luutannut, että mitä kävi. Vähän sellainen arvaus mulla olisi. Okei. Eli ylöspäin pitäis päästä, niin tää on varmaan ihan arvaa. Yritys erehdyslinjalla. Okei, nyt pitää itse muistaa, että mihin suuntaan toi katto. Ei, nyt mä menen sinne. Joo. Okei, se toimi. Niin se on ensimmäinen. Right. Now to find the next portal. Olisiko se aina sama? Samalla puu. Eikö vitsi, mä en edes pääse sinne. Okei. Eli se mihin se katto. Mä tuun tosta todennäköisesti aina, eli siitä oikealla. Ja oli alus. Okei, nyt pitää vaan muistaa tää, mitä me tehdään. Se tietysti voi olla, tällä siis yleensä on se jippo jossain välissä ainakin, että meet takaisin siitä, mistä tulit. Kokeillaan vasenta. Right. Now to find the next portal. Damn it. Wrong se ei kyllä toiminut, ei se nyt sitten pakko olla. Pakko olla tuon. Siis tonnehän mä en pääs. Kokeillaan tätä vasemmalta vielä. Mä et ole, että mä en pääs. Joo, en. Okei. Mitä jos me mennään takas? No se nyt ei toiminut. Back where I started. Mitä helvettiä? Kokeillaanpa nyt näitä kahta muuta. Damn it. Back where I started. Mä veikkaan kyllä, että nää kaksi muuta ei toimi. Joo, okei. Statues seem oddly oriented. As if to all face in one direction. Right portal maybe? Jaa, sen verran mä tajusin jo tän suhteen, mut miten mä niinkun pääsen tonne? Pitääkö mut jostain kiipeillä? Katsotaanpa nyt. Right. Now to find the next portal. Koska siis toi nimenomaan on siihen samaan suuntaan, niinku mä alun perin aattelin. Aatteliinkin, mutta kun sinne ei pääse. Ainakaan et ihan näin helposti. Juoksemalla vaan. Pitää tätä Witcher Visionia päällä. Tai Witcher Sensejä. Sensei. Jos näkis jotain. Highlightattua. Mä en kyllä nyt. Pääseks mä kiipeä? Se on vähän niinku sen näköinen, että siitä. Siinä nyt olisi periaatteessa vähän niinku reitti. En tiedä, ei varmaan. Mitäköhän nyt niinku oikeesti? Tähänkö me nyt jätään jumittaa? Itseasiassa otan kyllä niinku Cat Potionin, koska mä en näe täällä kyllä suoraan sanottua tarpeeksi hyvin. Omaan makuuni. Itseasiassa meillä on kätti. No se ettei varmaan öljyissä. Kätti. Kyllä näitä potioneita, kyllä nää on dekotioneita. Se ei varmaan täällä itseasiassa oo. Enhance Cat. Onko se itseasiassa mun niinku equip? Tattuna. No ei kyllä oo. Eli se on nyt joo, pikkasen valosampaa tulee. Mä en siis muistanut, että se muutti tällä tavalla värimaailmaa. Tää ei ihan samalla lailla muutu, mitä esim. Witcher 1. Tää on ihan hyvä. Joo, katsotaanpa nyt. Siellä on joku juttu. Mut niin kun... mistään kohtaa, että pääsit niinku kiipeämään ylöspäin. Mitä
mitäköhän helvettiä, niinku ihan oikeesti. Mä veikkaan, että tää nyt ei oo mikään ihan super vaikee, mutta mä taas niinku herppailen täältä niinku eteenpäin. Eiku siis tosta... Voi hyvä luoja. Totta kai mä otan tää makeesti. Tästähän pääsee kiipeämään tästä. Katso, no niin. No ihan hyvä itse se otin ton kätin päällä. Mä en ois välttämättä ite huomannut. No niin. No niin. Kyllä. Käytetään niitä pottuja. Okei. Eli olisiko sitten seuraava edelleen se mihin se kattoo? Eli se kattoo tonne päin. Joo, eli mulla oli oikea ajatus siis niinku alusta lähtien, että se minne päin se kattoo, niin on se juttu. Mutta siis mitä sä sanoit? Tässä on niinku se cemetery, että mä olisin mennyt jonkin cemetery alueelle. Siis ei takia me mennään tämän portalin kautta. No, lähdetään kattoo.